Haitukaa mulla peli. Mulla ainakin lataa ihan hiton pitkään. Joo, mulla kaatu peli. Hylkysamurita customin. Parempi ATK. Saako valita customin? Joo. Kiitos. Näin, mulla ei oo tätä. No saa. Jos on omana, niin... Pitää käydä ostamassa. Vittu, me ollaan ruohonleikkurin masterreissit. Aiotkaa te niin, jenkkei. On siinä vähän. Pelottavan näköinen tuolla gridissä toi auto. Joku on sen kesken. Sitä, joka joutuu starttaamaan tommosen takaa. Joku oli siellä. Mutta leikkuri aika ripeesti hiiteen. Paljon tuo kulutee tuo leikkuri. Ihan vitun kova. Niin, että on ihan oikee peli. No mehän voitais kaikki ostaa semmoista. Ei oo varaa. Oha sulla. Jaha, sit meni. Nikkulas eturivissä. Linkku kuoli. Rip linkku. Kuoli saatana. Ei, on monta ajattelua. Se kesti kauan. Mitä tää on tommonen? No pikkas se teho. Pepperi. Ai alku naurattaa vieläkin. Ai vittu. Vittu, Musa on vielä hengissä. Ai ai. Mitäs Musa menee? Kuoliko sekin? Ei se ole vielä kuollut. Se on sen verran nopea, että me on saatu tiedoksi näköisen. Oho! Vittu uusi asia se menee. Kusa voi pitää vaan sisälinjaa. Sitten joku vitu idiootti täällä tulee pakilla. Voi vitu dai! Ajo, niin. Opettelee ajamaan, vittu. Yritän. Totta mä menin! Kulaa lauta! Onne ennenkin lapperit on meitä. Sit se vähän kun se tyyppi vielä oli tossa silleen pentyliiville sattu. Ei, melkein pääsi loppuun asti ja sitten. Se liikkuu.